aloitas tomppa siitä. Ei kun Olli aloittaa. Läski osti Siljalainen. Niin. Joo, eli tota, mitä tässä pitää sanoa? Ei mitään. Sä oot niin sanaton. Mä oon tällä hetkellä aivan sanaton. Piti lähteä katsomaan venettä. Mutta tota, ilmeisesti nyt ei kattominen sitten riittänyt, niin nyt ostettiin sitten se pois. Tai minä ostin. Ei nämä. Mutta ehkä me vähän painostettiin Olmia. Pikkusen semmoista pientä painostusta pukkasi ja siis kannustettiin. Joo. Ollaan tässä tosiaan tulossa katsomasta sitä venettä ja nyt lähdetään seuraavaksi hakemaan sit traileria Riihimäeltä. Ja kellohan on 19.36 tällä hetkellä. Niin on. 19.34. Kauhealla höngällä käytiin äsken hakemassa liinoja Tokmannilta, että saadaan sidottua siihen railerin päälle. Sano Tomppa, minkälaisia liinoja ne nyt oli? Ei se ollut 4 tonnin liinoja. Kyllä tulee iso Siljalaini sieltä. Mäkin siinä on ihan normi tosiaan boosterin, niin mä vedän niillä 4 tonnin liinoilla, koska se on paljon parempi niin kuin, mieluummin niin kuin yläkantti kuin alakantti. Et tuokin näkee semmosia satana Siljalaineja, mikä kuskataan, niin vittu on tullut sen satana kengännarulla vittu sidottu. Niin. Mitä sulle koilaisen tilanteessa, kun semmonen vähän jarrutas, niin tuleeko se tuolta takalasista läpi? Et mieluummin pelaa vähän yli kuin liian oli. Näinhän se on. Hymyille sen pääsee. Veneen, kohta veneen omistaja. Mut huomen lähdetään Vanaja-aallolle, saatana, lähdetään vähän purkkia testaa, pysyykö se pinnalla. Tehdään siitä ihan eri jakso sitten. Joo, siitä tehdään. Mitäs te touhuutte? No niin, no tässä on tota siika. Purtilolle raileri. Akuvaunu. Ja eli 1800 aku vuoden 2017. Sut putos liina kuule sieltä nyt. No sekin voi olla. Siihen se tulee. On vesille laskun aika. Tipautetaan tänään se tonne ja kuvas tomppaa vähän, se on moukari. Vanha seilori vittu. Uppoo kun Titanikki vielä no, tänään. Uppo. Anna Tompalle kamerat kuvaan sieltä sisältä pienestä liikkiä. Ai ai. Kyllä täällä on mukava kun ottaa olutta kun täällä. Takatilassa. Tuo on kyllä, on ikäisekseen kyllä siistissä kunnossa. Kunnon ruori siellä. Ja Louransen huukki. Ja uskomattomat hifikaiuttimet. Pysyykö se vielä pystyssä siinä? Se oli ollut kyllä kovin kiinni. Nyt ollaan kohta veneessä. Niko tulee ja Olli täällä häslää, jos oli melkein maissa. Putputtaako se vesi siellä? Katos kai sä tiedät. Tää sun takana. Kyllä siitä tulee. Yes. Tulee se. Ja tiedä. No tuut sinne nyt sitten. Avaa Nikolle toi luuku, voisko se tulla tosta? Vois. Oota, mä avaan sulle luukun. Pakki päälle. Oho. Oho. Tähän lähteekin. Tätä auki. Hei, mä en lähtö laituviin ollenkaan. Ei osu siihen. Tervehdys! Käykö sä usein tää? Joo. Meneekö siitä hyvin? Joo, siellä on vene vaan takana. Siellä on takana tilaa. Takana on tilaa. Ollin paatti on vesillä.
No niin. Päästiin vesille ja mennään täällä kohti mestoja. Hiiho hoi! On tää hieno homma. Vene toimii hienosti. Saatiin pienien alkuvaikeuksien jälkeen koneetkin käymään. Ja joo, oltiin vähän uuvatteja. Oltiin vähän joo, ei löydetty ihan kaikkia. Tuota, virta. Jääkö sekaan kertaa vesillä? Ei ihan meidän virtavivut löytyä, mutta kyllä se sit saatiin, kun vähän konsultoitiin entistä omistajaa. Se on hieno keli. Oo, keli on kuin morsia. Kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa. Minä tuotan tyhjä tasku, miten mennä, kun ei halu maksaa lasku. Sano nyt Nikke sääkin jotain. Perämies, hei, sano säkin jotain. Nonni. Nonni. Ota siika pois. Ota siika pois. Kerrottampa, missä me ollaan. Me ollaan Lepaan suntissa. Ja siitähän meillä kaunis suomalainen vanaja järvimaisema kohoaa. Meillä on kyllä hienot maisemat täällä. Vittu on hienot maisemat. Ja varsinkin tuo kuski, tuo ylhäällä kun ajetaan. Siellä on. On makeet näkymät. Kohta menee Olli Maaplätsillä uimaan. Voipi olla meidänkin, mutta kattokaas nyt te tuli ihmiset. Tuli vanajan suosittuun Soukonlahteen. No. Tämä meistä täytyy pitää mielessä. Tämä on ihan hiakka pohjaa. Mä väitän, että kyllä kelpaa. Ei mitään, me lähdetään uimaan, katsotaan kohta vielä lisää. Joo. Siellä käytiin vähän uimalenkillä. On täällä kuulkaa komeet maisemat. Kattokaas nyt kuulkaa. Semmosta siellä Ollikin vaan rimpuilee. Kohta lähtee atomipommi. Tulee kyllä just hienosti vasten valoa tää. Kyllä vene hei. No niin, nyt ollaan tässä kohta saapumassa satamaan. Toivotaan, että meidän satamapaikka on vapaana. Tässä on pääs vähän hämärä yllättää. Ja Kaisa joutui kuskiksi. Kyllä. Ja. En tiedä, hieno vene kulkee mukavasti ja sanokaa nyt tekin jotain. Jotain. Onhan se hienoa. Harmi vaan, kun ei ruokaa otettu mukaan, että vähän nälkä oli. Vähän on nälkä. Täällä on se, onko te lähdette perkilemään ruokia tänne? Se on. Mulla on sentään eväät kunnossa. Tuolla Ovatsi ja Pileristillä kyllä huono ruokatarjoilu. No täällä on vähän. Taxfreessa oli kyllä juotavaa, mutta sitä pitikin tomppa. Sieltäkin sanottiin, että älä nyt enempää ottaa mullekin jää. Siinä kauppaa. Joo. Eihän siinä. Me ajetaan vene satamaan ja huomenna uudestaan. Huomenna lähdetään oikein kunnolla rillit tuohon perkeleen vähän kasleria. Käydään hakee tuolta Kumelasta sitä kapteeni oikein kyllä kaslerpihvi sianniskaa. Kyllä, voin suositella. Lappi päälle siihen. Voin suositella kaikille riihmäkeläisille, kyllä Kumelan lihoja on todella hyvät. Älä suosittele, kun ne käy hakee pois meidän lihoja. No se. Ei jää meille mitään. No ei. Ei vaan, se on parasti kapteeni. Eihän siinä. Tää video oli tässä näin.